Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa katsotaan, miten kielen lämpötila muuttuu, kun kieli heiluu. Eli meillä on nyt käytössä lämpökamera. Ja ennen kuin me päästään itse tuloksiin, niin semmoinen huomautus, että tämä, mitä tässä nyt tehdään, niin ei ole mitenkään tieteellisesti tarkkaa, vaan tämä on ehkä enemmänkin semmoinen mukava juttu, mikä on voitu kokeilla ja antaa suuntaan antavaa tulosta. Et jos tämä olisi oikea koe, niin sitten mun olisi pitänyt tehdä ihan oikeasti niin koejärjestelyt ja sillä tietää, jos en pystynyt sen kokemaan monta kertaa samalla lailla sitten toistamaan ja tehdä muistinpanot jänne. Niin nyt ei mene ihan niin pitkälle, tämä on sentään vain YouTube. Mulla oli tarkoituksena käyttää tässä eri kokoisia kieliä, pientä, keskikokoista ja isoa. Ja mulla oli tämmöinen vanha laite, minkä mä oon joskus vuosi sitten rakentanut, mihin mä saan ilmanpaineen kulkemaan. Ja tätä kautta sitten oli tarkoitus, että jos mä saisinkin sitten niin kuin eri kieliä vähän verrattua, että miten ne toimii. Mutta jostain syystä tämä laite on sellainen, että se ei isoja kieliä lähde ollenkaan liikuttamaan, eli niistä isoista kielistä ei saanut mitään tulosta, joten ajattelin, että pysytään siinä keskikokoisessa kielessä, mikä sitten antaa tuloksen. Eli puhutaan ehkä diskantin sieltä keskivaiheelta tai vähän matalammasta päästä oleva kieli. Ihan korkeat kielet olisi sikäli ollut mielenkiintoisia, mutta toisaalta tässä meillä on riittävästi niin kuin pinta-alaa, mikä on helppo mitata sitten. Ja koska tämä lämpökamera nyt ei ole mikään maailman paras eikä ammattikäyttöön tarkoitettu, varsinkaan näin tarkkaan mittaamisen tarkoitettu, tässä nyt sitten puhutaan suhteellisesti kaikesta. Eli jos on joku muutos, niin muutos voidaan havaita, mutta ne todelliset lämpötilat kannattaa jättää nyt oma arvoonsa. Ja ihan ensimmäinen asia, kun katsotaan tästä näin, niin te huomaatte, että mä laitan kättä tuohon kielipenkin tai testikielialueen taakse, ja siinä se mun käden lämpötila heijastuu. Samaten kun mä laitan tähän etupuolelle, niin se käden lämpötila heijastuu siitä alumiinilaatasta. Tässä on sikäli niin kuin ehkä mielenkiintoista se, että kun tuo sisäkieli, joka näissä kuvissa näkyy, niin se on kuumemman näköinen kuin sitten ulkokieli, vaikka ne on täysin samanlämpöiset. En tiedä, mutta voisin kuvitella, että kyseessä on tämmöinen heijastepinta, koska siellähän on niin kuin alumiinia ja kamerakulma joutuu asettaa sillä, että kamera itsessään ei näy siinä kuvassa, siis siinä heijasteessa. Ja sitten kun se otetaan vähän tuolta sivusta päin, niin silloin siihen pääsee ilmeisesti jollakin tapaa sitten heijastelemaan lämpötila. Jos siellä on kuuntelijana katselinut jotakin minua viisaampia ihmisiä, insinöörejä tai jotain vastaavaa, en tiedä mitä, niin kommentoikaa tuohon videon alapuolelle, mitä mieltä on, mistä johtuu. Ruvetaan katsoa ensimmäistä videopätkää, mikä tuli tästä nauhoituksesta. Ja tässä nyt lähtötilanne on tuo punainen on se kieli ja mitä valkoisempi, niin sitä kuumempi lämpötila se mitataan. Ja nyt te huomaatte, että kieli lähti käyntiin, niin se yläosa niin kuin näyttäisi tulevan tuommoiseksi kapeaksi. Ja tämä johtuu mun mielestä siitä, että siinä on ihan pelkästään ilmavirtauksia, joka on kaikkein niitä ilmavirtauksien kielen aivan kärjessä ja sieltä sivuista, mikä on ymmärrettävä, että sitten se niin kuin tulee se ilmavirta tuolta yläpuolelta ja sitä kautta se ilmavirta, jos on viileämpää ilmaa kuin sitten mitä se kielen lämpötila on, niin sittenhän se jäähtyy. Tai pelkästään samassakin lämpötilassa sen se ilmavirtaaman viilentävä vaikutus näkyy. Sinänsä niin kuin mielenkiintoista, että tässä kun näitä mittailin, niin se lämpötila noin minuutin aikana putosi noin celsiuksella. Eli tuossa olisi ollut 25 astetta suurin piirtein toi mitattu lämpötila tai kielen kärjestä ylhäältä, ja sitten 24 astetta suurin piirtein sitten, kun se pysäytetään. Ja nyt tässä meillä on sitten se kieli on pysäytetty ja nähdään, että pikkuhiljaa se lämpötila, mikä siinä on ollut, niin se palautuu sinne kärkeen päin. Ja tämä on sitten se mun mielestä mielenkiintoinen juttu sinänsä, että, vaikka lämpötilaerot on niin kuin, olemassa tässä näin, niin se aika nopeasti sitten palautuu. Otetaan toinen videopätkä. Ja tässä nyt sitten on vähän pitempi testi ollut. Ja nytten mä oon mitannut tuolta kielen taitekohtaa, missä sitten se kielen lämpötila itse asiassa siinäkin putoaa kyllä. Ja tästä nyt sitten, kun tämä
oikeastaan mitään erityistä ei tapahdu, hyvin staattinen niin kuin kuva, koska se kieli itsessään heiluu siinä niin nopeasti ja tämä pystyy, tämä lämpökamera vain 14 kuvaa sekunnissa antamaan, niin meillä ei ole mitään toivettakaan nähdä sitä liikettä. Mutta me nähdään kuitenkin sitten se, miten se lämpötila käyttäytyy. Tuossa alumiinilaatassa mä en huomannut mitään erityistä. Et kielen lämpötila, ylälämpötila ja sitten alumiinin lämpötila, niin tästä me nähdään, että ne on samaa kokoa. No vähän nopeutetaan tätä videota ja tullaan kohtaan, missä sitten tämä kieli pysäytetään. Ja nyt seuraava, mitä te näette, niin on 3 minuuttia laitettu 30 sekuntiin. Ja tämä on sen takia, että te näette hyvin sen, että miten se lämpötila sitten palautuu siihen lähtötilanteeseensa. Eli kieli vielä tässä soi ja nyt se on pysäytetty. Ja te näette, että se lämpötila lähtee menee aika nopeasti tonne noin. Ja itse asiassa 3 minuuttia oli semmoinen, niin tämän 2 minuutin soittamisen jälkeen, niin se 3 minuutissa palautuu alkuperäiseen lämpötilansa tuo kieli. Eli sitten ei ollut mitään niin kuin erityistä eroa havaittavissa lähtötilanteeseen nähden. No sinänsä tämä testi oli ihan hauska tehdä, koska mulla oli oletuksena se, että se kieli itsessään lämpenee, kun tulee tämä liike-energia. Mutta tämän testin perusteella vaikuttaisi sellaiselta näin niin kuin sisätiloissa marraskuussa mitattuna, että se ilmavirtaaman kylmentävä vaikutus olisi isompi kuin se kielen lämpiävä vaikutus taas siitä liike-energiasta. No, mitä sitä käytännössä sitten voisi tarkoittaa, niin ehkä ei juuri mitään, koska yleensä kun soitetaan, niin aika lyhyitä ääniä kuitenkin soitetaan. Jos on pitkiä ääniä, niin sitten niin kuin periaatteessa voi tulla jotain eroa. Kylmä tämä, jos on vaan 1 asteen ero, niin se siihen säveltasoon sinänsä ei juurikaan vaikuta. Tämä oli tämmöinen lyhyt, hauska video tehdä, ja jos sulla on jotakin ideoita, mitä sä haluaisit ehkä nähdä, niin pistäpä tuohon kommentteihin. Jos tykkäät tästä videosta, jätä viestiä, pistä peukku ylös, laita kanavatilaukseen tai anna superkiitosta. Tai voit jopa tuoda tänne minulle harmonikan korjattavaksi, koska sehän on se, millä minä elän, tämä harmonikan korjaus. Nähdään seuraavassa videossa. Siihen asti, moi moi!